Esimerkki jakolaskusta, kun jako ei mene tasan. Eli 40 jaettuna 3. Lähdetään laskemaan. Kuinka monta kertaa luku 3 mahtuu 4? 1 kerran. Kerrotaan 1 kertaa 3. Laitetaan tänne 4 alle. Saadaan jakojäännökseksi 1. Tiputetaan vierestä 0 alas. Nyt mietitään, mitä on 10 jaettuna 3. Se on 3. Tehdään kertolasku. 3 kertaa 3 on 9. Tehdään vähennyslasku. 10 miinus 9 on 1. Ja nyt täällä ei ole enää mitään, mitä voisi tiputtaa alas. Ja 3 ei mahdu yhtään kertaa tänne 1. Eli tänne jää vielä 1. Tätä yhtä kutsutaan jakojäännökseksi. Eli luku 3 mahtuu lukuun 40 13 kertaa. Ja sitten jää vielä 1 jakojäännökseksi.